Morjesta. En ole pitkä aikaa videoita tehnyt, kun on kaiken näköistä härdelliä. Ja... Tämä on vähän vanha juttu, mutta edelleen hyvin ajankohtainen siitä, mitä noi venäläiset on saanut kokea. Ja nyt vasta tästä tulee puhetta. Tämä on ollut aina tiedossa. Eli tässä lukee näin, että Suomen viranomaiset uhkasivat takavarikoiden omaisuutta venäläisistä. Varmaan myös toteutuu jollain asteella, kun eduskunnassa menee läpi tämä homma. Venäläiset on, tai suomalaiset on myyneet läheltä tukikohtia ja sellaisilta alueilta, mihin mitkä ovat niin kuin sotilaallisesti merkityksellisiä. Eli mökin tai talon pakollinen takavarikoiminen tapahtuu, jos ne sijaitsevat niillä alueilla, jotka jotka edistävät Suomen turvallisuutta, siis ei edistävät, vaan ovat haitallista Suomen turvallisuudella. Että kun ollaan myyty. Tämä on niin kuin pointti. Ja venäläiset yksityisomaisuuden omistajat Suomessa voivat pian menettää sen. Tällaisen lausunnon antoi äskettäin puolustusministeri Antti Kaikkonen, joka täsmensi, että mökin tai talon pakkolunastus venäläiset tapahtuisi, jos ne sijaitsevat niillä alueilla, jotka edistävät, siis ei edistävät, vaan ovat niin vaaraksi Suomen turvallisuudelle. Koristellisen sanamuodon alle piilotetaan ilmeisesti raja-alueet tai paikat, joissa Suomen armeijan yksiköt sijaitsevat. Toistaiseksi hallituksen päätöksellä tehty, mutta viralliselta Helsingin hallitukselta voi odottaa mitä tahansa, kun otetaan huomioon, kuinka nopeasti maidemme väliset suhteet ovat viime aikoina heikentyneet nopeasti. On kuitenkin niitä, jotka yrittävät kaiken voimin pelastaa heidät ja säilyttää ystävyyden ja hyvän naapuruuden jäänteet, joita poliitikot eivät suinkaan ole luoneet. Ja tavalliset kansalaiset Suomessa ja Venäjästä, huolimatta erittäin dramaattisesti yhteisestä historiasta, kirjeenvaihtaja Julia Maidanova jatkoi. Tämä Suomessa on tämmöistä kangertelevaa, mutta ei tätä oikein muuten pysty Pietariin lähteminen pariksi päiväksi oli suomalaisilla tavallista viime aikoina asti. Tällainen matka voi muuttaa todelliseksi seikkailuksi, kuten tapahtui ystävyysjunan matkustajien kanssa. Siellä käytiin eri paikoissa taidetta ja musiikkia oli ja hyvät hotellit tai hotelli, ruuat ja näin. Mutta siellä oli sitten tällaista hämminkiä, että Suomen tuli raikkuu 2 tuntia ja kuulostettiin bussin matkustajia. Se niinku toista kauhua ja mitä ihmettä ja jotain sekoilua ja ihmiset olivat nälkäisiä ja oli rumaa tullin puolelta. Toivottaja Kosti Heiskanen sanoo. Mutta sitkeät suomalaiset pääsivät silti Pietariin ja ensimmäisen menemme eremiitaasiin. Pian maiden välille ei kuitenkaan voi ilmantua vain byrokraattisia esteitä. Eduskunta hyväksyi 100 miljoonien eurojen muurin rakentamisen Venäjän rajalle. Tämä on niin sitten ihan käsittämätöntä, että ekana sanottiin, että Trumpin aita, se on rasistinen, että se
ei sellaista voi tehdä. Se on niin rasistinen. Trump on hullia, pöljä ja mitä kaikkea. Siis eihän mikään tommonen aita tai mitä tahansa, lukko tai mikä tahansa, ei se estä. Se vaan hidastaa. Se on tehty hidastamiseksi. Ja sieltä vaan tulla. Se pitäisi olla jo sellainen 3 kilometriä korkea ja 3 kilometriä syvä semmoinen aita, ettei se todellakaan tulisi ketään. Mutta eihän siinä ole mitään järkeä. Aina tietty aika kestää, kun sä pääset läpi jonkun seinän tai muurin tai lukon tai... Tai sitten ajatellaan vaikka noissa kultasepän liikkeessä, niin se on semmoinen näyteikkunassa panssarilasi ja sitten siinä on takana semmoinen, mikähän se on se rullasäleikkö semmoinen, mikä rullataan alas sitten päivän päätteeksi. Ja siihen menee joku puoli tuntia, varmaan tunti, että pääset sen läpi. Ne on ehkä nopeammin, mutta siihen on laskettu se, että kuinka nopeasti kytät tulee. Että se on niin kuin mahdotonta varastaa mitään. Eli räjäytä. En tiedä. Tässä lukee, että... Johtamme katsoo, että kaikki suhteet on syytä katkaista niin kulttuurin kuin taloudenkin saralla. Suhteemme ei ole vain jäähtynyt, se on käytännössä lakannut. Uskon, että kaikki nämä toimenpiteet ovat täysin turhia. Aidan rakentaminen on rahan haaskausta, sanoi suomalainen Veijo Murtomäki. Siinä Veijo Murtomäki. Punainen tai keltainen talo lumikaalien tai viettävän järven taustalla, josta voit saada kesällä valtavia taimenia. Viime aikoina asti monien pietarilaisten ja Leningradin alueen asukkaiden oli asukkaiden unelma. Nyt ne, jotka pystyivät herättämään sen henkiin, ovat kuitenkin vaarassa jäädä ilman idyllistä kuvaa. Vielä ei ollut selvää, kenen taloa voidaan pitää uhkana Suomen turvallisuudelle ja pakkolunastettavaksi. Ei ole selvää, kuinka omaisuutta suojellaan. Tämä on ihan niinku käsittämätöntä, että ei sillä anneta mitään arvoa. Että... Nykyään on itse Suomen pääsyyn ongelma. Tähän liittyy valtavia vaikeuksia. Esimerkiksi on vähäpätöistä maksaa kunnallisista palveluista, joita meitä vastaan kohdistut sanktiot eivät muuten ole jäädyttäneet tai keskeyttäneet. Tässä voi syntyä ongelmia. Pelkään, että sähkölaskujen maksamatta jäämisen vuoksi viranomaiset eivät ala takavarikoida asuntoja, vaikka toistan he itse asettavat esteitä. Lisäksi Suomen kiinteistöomistaja Nikita. Kiinteistön omistaja Nikita. Asuntojen ostokysyntä alkoi laskea nopeasti kesällä. Osa kiinteistöomistajista alkoi myydä asuntoja ja kesämökkejä, mutta nyt se on vaikeampaa. 30. syyskuuta Suomi sulki sisäänkäynnin turisteilta. Viisumi voi saada vain hoito-, työ-, opiskelu- tai peresyistä, mutta venäläiset ostivat kiinteistöjä tuhannen järven maasta epäilemättä edes sitä, että oikeus yksityisomistukseen siellä on loukkaamaton, ja he eivät odottaneet, että he eivät voisi tulla kotiinsa ja vielä enemmän, että menettäisivät omaisuutensa. Lakimiehet selittävät, että valtiolla on oikeus takavarikoida ulkomaalaisten omaisuutta. Erityisesti tällaisella oikeudesta määrätään valtiomme ja Suomen välisessä
suojasopimuksessa. Toinen asia on, että jos puhumme nimenomaan laillisesta pakkolunastuksesta, niin tällaisen omaisuuden takavarikoinnin on täytettävä tietyt kriteerit, erityisesti se kriteeri, jonka mukaan korvauksen maksaminen on, jonka omaisuutta takavarikoitiin, asianajaja Valeria Dosorova korosti. Talot ja asunnot, jotka sijaitsevat lähellä strategisia kohteita, lentokenttiä, rautatieasemia ja sotilastukikohtia, voivat joutua pakkolunastuksen piiriin. Ehkä siksi, että eri maiden tiedustelupalvelut käyttävät todellakin käytäntöä ostaa asuntoja sotilasrakennuksista, mutta vakavasti pelätä tällaista tietovuotoa on ainakin outoa. Siis kyllähän, jos niin kuin ihan totta puhutaan, kyllä nyt venäläiset tietää, missä meidän kaikki kalustot sun muuta menee ja muuta. Satelliitissa näkee ihan kaiken. Tämä on niin kuin turhaa ylireagointia tähän. Vaan nyt hypetetään ja mediassa joka päivä tulee sitä, kuinka venäläiset on huonoja ja sekopäisiä. Ja koko ajan tuodaan sitä propagandaa ihmisten mieleen, että ne on oikeasti pahoja. Ei niidenkään kavereet kannata olla. Sitten ainakaan, että varsinkaan Putinin kaveri kannattaa olla. Ensinnäkin olemme jo pitkään tunteneet kaiken erikoispalvelun missä ja mitä heillä on. Nyt on avaruusteknologia, kun se kuvataan joka metri. Olemme lähellä Suomea ja olemme tunteneet sen tsaariajasta, kun se oli osa valtiotamme. Aleksanteri Mihailov, Pietarin ja Leningradin alueen sisäministerin työntekijän ammattiliiton ensimmäinen varapuheenjohtaja, kertoi. Näyttää siltä, että edessämme on uusi historiallinen kierre, koska tämä on jo tapahtunut lähimenneisyydessä. Sodan jälkeen maat eivät ylläpitäneet suhteita, mutta sulaminen alkoi juuri kansanaloitteilla. Neuvostoaikana, kun köllin ja sukkahousujen ostamista saattoi saada tuomion. En tiedä, meniköhän tuo nyt. Tämä bisnes kehittyi edelleen kaikkia kieltoja kiertäen. Meillä oli yksi suomalainen työntekijä ja hän kävelee ja täällä kaksi suomalaista puhuu siitä, piilottivatko varkut tarpeeksi hyvin. Hänellä oli huumoria tulla esiin ja sanoa suomeksi, kaverit jos teette sitä ja tätä, tullivirkamiehet eivät koskaan löydä. Ja he kaikki putosivat, muistella tullivirka Vladimir Kovaltsuk. Ajat muuttuvat, mutta lähellä asuvat ihmiset pyrkivät aina kommunikoimaan ja tekemään kauppaa. Suomalaisen tavaroiden verkkokauppojen omistajat huomauttavat, että kysyntä on kasvanut selvästi. Toimituksen maantiede on muuttanut paljon. Aiemmin Pietari ja seutu tilasivat harvoin jostain suoraan Suomesta. Kaikki oli jo kaupoissa suomalaisten tavaroiden hyllyllä. Ja nyt uskoakseni kolmasosa tilauksista on juuri Pietarista ja niiden osuus kasvaa. Pietarilaiset ovat tottuneet suomalaisiin brändeihin, suomalaisten tavaroiden verkkokaupan ylläpitäjä Juri Rokulia kuvaili tilannetta. Paha ei tiedä hyvästä. Nyt on todella sellaista tietoa eri puolilta, että jotkut eivät tiedä toista maassa olevasta hyvästä, jota nyt on erittäin tärkeää murtautua läpi tietosulku, jotta hyvät ihmiset tietävät meistä ja me tiesimme hyviä asioita toisista, sanoi suomen kielen kulttuurin keskusjohtaja Tatjana Bikova Soitu.
Tässä pienessä keskustassa rakennetaan vain kansainvälistä ystävyyden siltaa. Tatjana Bikova-Soitu sanoo, täällä he opiskelevat suomen kieltä ja kulttuuria. Historia voi ottaa odottamattomia käänteitä, mutta pysymme aina naapureina ja tavalla tai toisella pidämme yhteyttä. Opettaja on varma siitä. Tiedätkö, miten suomalaiset kutsuvat venäläisiä? Venäjä, venlaitsit. Kukaan ei kutsu meitä niin, että kaikki kutsuvat meitä venäläisiksi. Nimittäin he kutsuvat, koska olemme eläneet vierekkään 1000 vuotta ja vielä enemmän. He näkivät ensimmäiset venäläiset. Tiet eivät olleet silloin meidän teitämme, mutta venäläiset saapuivat jokia pitkin ja muinaisia venäläisiä kutsuttiin veneiksi, sanasta vene, ja siksi siellä on niin muinaisia sidoksia, muinaisia juuria. Kaikki on niin kietoutunut, että on syntiä ajatella, että se repeytyy suomen kielen kulttuurin keskuksen johtaja ehdotti, kertoi. Venäjällä ei muuten ole kiirettä eristäytyä naapuristaan. Suomen kansalaiset voivat edelleen tulla meille ja sekä turisteiksi että muihin laillisiin tarkoituksiin. Sen pituinen se. Eli viisumin saa hankkia, ei siinä mitään. Se onnistuu ihan normaalisti ja ei muuta kuin matkailemaan. Kyllä meitä niinku suomalaisia on, se on jännä, että me ollaan oltu yli 700 vuotta Ruotsin vallan alla. Ne on pitänyt meitä ihan paskana, roskasakkina. Ja sitten Venäjän vallan on ollut 200 vuotta. Eikö meidän pitäisi enemmän vihata, jos pitää vihata, niin ruotsalaisia? Mitä hyvää ruotsalaiset on meille suomalaisille tuonut? Orjittanut tätä kansaa 700 vuotta. Mitä oikeuksia me ollaan saatu? Verrattuna siitä, mitä Neuvostoliitto tai tsaarin aikana niin antoi meille suomalaisille. Muistaako kukaan, että mitä laillisia asioita on annettu? Siitä kannattaa ehkä vähän itse lähteä tutkimaan. Mutta tämä tällainen ryssäviha, tämä on ihan käsittämätöntä. Ja sanotaan, että venäläisillä menee huonosti ja venäläiset on huonoja ihmisiä ja sieltä ei tule mitään hyvää. Ne elää kaikki elää köyhyydessä ja muuta. Ja hei, jos ne kaikki eläisi köyhyydessä, ne tulisi kaikki tänne. Ihan kuka tahansa voi tulla tänne. Suomeen ja tulla asumaan. Mutta ihmiset on onnellisia siellä. Asuamassa, ne on ylpeitä venäläisiä, ylpeitä omasta kotimaasta, isänmaallisuudesta. Jos asia ei olisi niin, ne olisi tullut tänne jo kaikki. Ihan kaikki on. Mitä tilaa on? Mutta tuommoinen viimeiset niinku varmasti 100 vuotta ihan älytöntä, no viime aikoina on ihan älytöntä propagandaa. Ihmisten mieleen, että venäläiset on huonoja ja ei sinne kannata mennä, joudut vielä sotaan kun menet. Tällaista on saanut kuulla, niin kyllähän niin tämä on ihan psykoosissa olevia ihmisiä. Usko kaiken, mitä media kertoo. Se on nyt vaikka kyllä on fakta, että meitä ihmisiä on kusetettu. Meitä on kusetettu. Oikeasti kuulet, että huijattu. Uskomaan se, että Venäjällä ei ollut mitään hyvää. On kuule ihan toistepäin. Me ollaan niin kuin, suomalaiset ollaan eletty sellaista niin kuin Truman Showta.
Joka aamu on ihan samanlainen. Joka päivä on ihan samanlainen. Ollaan siinä unessa. Ja kaikki muu, mikä Venäjältä tulee, ne on paskaa. Ei oteta itse selvää, kun uskotaan kaikki, mitä valtamedia sanoo. Tuntuu oikein pahalta. Kyllä niin kuin median pitäisi ottaa vastuun, mutta eihän se ota, kun se on lännen valtamedia. Nuolee Naton perisettä, Euroopan perisettä, Bidenin perisettä. Mutta kaikki muu, mikä tulee Venäjältä, kaikki on paskaa. Voi toivoisin sitä päivää, kun media saisi tuomion, mutta miten se voi saada? Joku voi tuomita sen. Joku ei. Mutta tämmönen video. Tässä mä kerron, mitä mieltä mä oon. Tai mitä tää lehti kirjoittaa ja sitten mitä mieltä muuten mä oon. Että mä en todellakaan vihaa venäläisiä. Ollaan veljeskansaa. Meillä pitää olla hyvät suhteet venäläisiin. Tehdä kauppaa. Ainoastaan heidän kanssa pitää tehdä kauppaa, ei Euroopan kanssa. Sitten saadaan Suomi nousuun. Se on ainoa keino. Joten jos oot samaa mieltä tai et ole samaa mieltä, tilaa kanava, jos siltä tuntuu. Mä nyt tekee näitä enemmän, niin tulee sitten. Joo, ei mulla muuta. Moro!